Legendseissä ajetaan tänä vuonna myös Semi-Pro-sarjaa, eli ne kuljettajat, jotka eivät siellä kärkitohinoissa ole koko aika mukana, saavat kuitenkin tunnustusta omasta kilvanajostaan, joka käydään kärjen takana. No se on aivan mielettömän hyvä uudistus tässä näin, se on just nimenomaan meikäläisille tehty, eli mä oon tullut viime vuonna muutaman kisan tulokkaana ja tähän kauteen täysin porossa ja sehän motivoi uskomattomasti, että me oltiin Hallastarossa hyvillä sijoilla ja se tuo niinku, sitä adrenaliinia ja sitä kilpailua siihen, että mä kerron, että mä oon 15, mä oon Semi-Pro 1 tai 2, niin ei muuta kuin kannu ilmaan ja homma koti, poika saunaamme, mitä se menee. Mitään ei saa, jos ei yritä. Siksi myös tavoitteet on toisinaan hyvä asettaa melko korkealle. No, mullahan on edelleen tavoitteena Formula 1. Täytyy sanoa, että mä olisin niinku aikamme niinku vaan Formula 1-kuski, 31V, niin en mä tiedä, unelma elää. Mutta sen takia me täällä ollaan, että me päästään joku päivä sinne kärkeen, sen jälkeen me lähdetään Eurooppaan, ehkä Jenkkeihin, tää sarja kumminkin sieltä, niin lähdetään vähän katsoa sitä. Mutta totta kai, me halutaan koko ajan kovempaa ja me tullaan tänne leikkimään ja me tehdään paljon töitä ja iso kiitos kuuluu tosiaan mekaanikoille. Ne on ollut huikeita, me ollaan ehkä varikoiden parhaat mekaanikot tai parhaamman näköiset ainakin. Ja täytyy sanoa, että iso kiitos kuuluu myös yhteistyökumppaneille ja sitten eri kaikkeen vaimolle kotiin ja lapselle sinne. Tää on unelma elää ja ajetaan kovaa, niin mikäs siinä? Legends-luokan